voitaisiin jutella. Tai siis mun. Sulla on sokeria suupielessä. Kiitti. Mä oon ajatellut, että tää ei enää käy näin. Mikä? No tää menee juttu. Ajattelen nyt. Mä oon nyt ylikonstaapeli ja niin kuin sun esimies. Mut sä oot ylioppilas ja ajan susta voi tulla poliisipäällikkö tai jos susta tulee niinku korkean poliisiviranomainen täällä. Niin. No, oletetaan, että mä oon nyt urani huipulla ja että mä jään ylikonstaapelina eläkkeelle. Niin. Tämä nyt on ihan pelkkä olettamus, mutta me voidaan olla Kuusniemellä poliisina vielä 30 vuotta. Siitä tässä seuraa sellainen yhtälö, että me voidaan olla töissä enemmän yhdessä kuin... Missä?